siivoaminen on tosi silleen rauhoittavaa mulle ja siinä mä unohdan kaiken muun mun ympärillä. Niin siinä, sitä mä niinku yleensä teen, sit jos on niinku stressaava tilanne, tulee sellainen hyvä fiilis, kun sit näkee sen lopputuloksen. Se myös rauhoittaa, että on niinku siistimpää kotona. Jaa, teeksempää just teet ja fova ensam. Liksom, teeksempää just lyssna på musik eller rita eller måla någonting. Som helt ensam, i alla fall också om jag är upprörd så vill jag alltid vara ensam. Om jag har svårt att koncentrera mig måste jag få en paus. Det är ganska vanligt att höra att man vill ha en paus och liksom få lite egen tid. Kun miettii urheilua, että sit kun on just silleen, että kun siellä just ollaan silleen koko ajan mennään ja juostaan, niin sitten se antaa ehkä omalla tavallaan myös vähän sille jaksamista, koska just on silleen, että vaikka kentälläkin, niin ei jaksa vaan pysähtyä paikoille, vaan on pakko niin kuin mennä ja tehdä ja juosta ja niin kuin näin edespäin. Tekemällä jotain, mistä tykkää, niin saa silleen vietyä ajatuksia muualle ja viikon aikana saatan käydä vaikka lenkillä ja ratsastamassa ja sen semmoista. Kyllä sitä koko ajan oppii paremmaksi siinä niiden niin kuin rutiinien pitämisessä. Siis vaan se, että tekee niitä jonkun tietyn ajan ja sitten huomaa sen, miten se vaikuttaa. Se antaa sitten niinku motivaatiota.